Me olemme täällä opetushallituksessa ja mä olen Anna-Mari Kajasto, kielten asiantuntija perusopetuksen varhaiskasvatuksen yksikössä. Och sen har vi min kollega här, undervisningsrådet Yvonne Nummela, som kan svara på frågorna på svenska och kommer att säga någonting på svenska också. Så här är Yvonne. Teitä on kuulemma 18 siellä seuraamassa. Olemme iloisia ja me olemme siis täällä opetushallituksessa. Ja tämä striimaus myös tallennetaan, eli saatte tätä voi katsoa myös tilaisuuden jälkeen. Aikaa on varattu 2 tuntia, mutta tuskinpa niin kauan menee, mutta jos teille tulee kysymyksiä, niin laittakaa meille sähköpostia. Eli kerromme teille nyt valtionavustuksista perusopetuksen vuosiluokkien 1-2 A1 kielen opetusta koskevan täydennyskoulutuksen järjestämiseen. Så vi ska berätta om statsunderstödet för att ordna fortbildning om undervisningen i A1-språk i årskurserna 1-2 i den grundläggande utbildningen. Ja kerron nyt heti, että tällä hetkellä meillä on myös puhun tuosta vihreästä ruudusta nyt tällä dialla, eli valmistelemme kaikkien tämän kevään aikana avautuvien valtionavustushakujen avaamista 15. helmikuuta. Mutta palaan myöhemmin esityksessäni tuohon tutor-hakuun. Ja taustaa valtionavustuksille, eli 2 päätöstä. Valtioneuvoston päätös peruskoulun tuntimäärän kasvattamisesta syyskuulta ja opetus- ja kulttuuriministeriön päätös määrärahasta koskien täydennyskoulutusta, joka on tuolta lokakuun lopulta. Ja tosiaan valtioneuvosto teki historiallisen päätöksen, eli ensimmäisen kerran peruskoulun historian aikana lisätään opetusta alakoulun puolella. Ja olemme iloisia, että se kohdentuu vieraiden kielten ja toisen kotimaisen kielen opetukseen. Eli keväällä 20 kaikki ekaluokkalaiset aloittavat joko vieraan kielen tai toisen kotimaisen kielen opiskelun. Ja tämä on tarkoittanut muutoksia perusopetus- ja tuntijakoasetuksiin. A1-kielen opetukseen lisätään tunteja vuosiluokille 1-2, 2 vuosiviikkotuntia. Ja tämä ei ole hanke, tätä ei rahoiteta valtionavustuksilla, vaan tähän opetuksen järjestäjät saavat valtion osuuden. Opetuksen järjestäjä voi edelleen päättää, mitä kieltä, mitä kieliä tarjotaan A1-kielenä, mutta tässä on totta kai merkittävä hetki käsillä sikälikin, että nyt kunnista voisi löytyä ja kouluista kunnianhimoa, hyvää tahtoa tarjota A1-kielen ohella tai kenties sijasta muitakin A1-kieliä. Lainsäädäntöön on tehty 2 muutosta. Toinen koskee perusopetusasetusta, eli aiemmin ensimmäisellä luokalla ja toisella luokalla opiskeltiin keskimäärin 19 tuntia työviikossa. Nyt oppimäärä kasvaa nykyisin säädetystä ja ennen kaikkea tärkeää on se, että tämä lisäys ei vähennä muuta opetusta. Eli se ei ole pois vaikkapa matematiikan, historian, äidinkielen ja kirjallisuuden opetuksesta. Toinen muutos lainsäädäntöön oli muutos tuntijakoasetukseen ja tässä on osa tuntijakotaulukosta, joka löytyy jo Finlexistä eli Suomen sähköisestä lakikokoelmasta ja tuolla vasemmalla puolella oleva vihreä nuoli kertoo sen, että 2 vuosiviikkotuntia on lisätty A1-kieleen vuosiluokille 1-2. Ja tuo pystyviivahan kertoo sen, että tämä opetus on järjestettävä ennen vuosiluokkaa 3-6. Ja tuolla on tuommoinen pieni ykkönen, joka tarkoittaa sitä, että se A-kielen opetus tulee aloittaa viimeistään ensimmäisen vuosiluokan kevätlukukaudella vähintään puolella vuosiviikkotunnilla. Ja jos opetuksen järjestäjä päättää näin toimia, niin sitten toisella vuosiluokalla tulee antaa 1,5 vuosiviikkotuntia opetusta. Mutta tämä on taustaa siis tälle valtionavustukselle, mikä nyt on haettavissa. Opetus- ja kulttuuriministeriön sivuilla on oikein hyvä tämmöinen usein kysytyt kysymykset-sivusto. Ja meidän
Opetushallituksenkin verkkosivuilla on toki tästä monessa paikassa tietoa. Opetussuunnitelmatyöstä voisin kertoa sen verran, eli valmistelemme parhaillaan kuvauksia A1-kielen tehtävästä, tavoitteista ja tavoitteisiin liittyvistä keskeisistä sisältöalueista vuosiluokille 1-2 täällä Opetushallituksessa. Tässä on asiantuntijoista koottu työryhmä, joka tekee tätä yhdessä meidän Opetushallituksen tiimin kanssa. Ja aikataulu tärkeä. Perusteluonnos tulee lausunnoille ja meidän verkkosivulle kommentoitavaksi maaliskuussa. Ja perusteet valmistuvat vappuun mennessä. Ja kannattaa olla nyt hereillä tuossa maaliskuun alussa, jos teidän koulussa, kunnassa opetus käynnistyy jo ensimmäisellä luokalla syksyllä 19 A1-kielessä. Pääsette vähän kiinni siitä, minkälaiset nämä perusteet tulevat olemaan tuosta luonnoksesta. Osa teistä on varmasti ollut mukana tai on edelleen mukana varhentamisen kielten kärkihankkeessa. Ja siitä toiminnasta on julkaistu tämmöinen esite, joka löytyy myös sähköisenä. Sieltä voitte myös katsoa vinkkejä, ideoita tässä tähän hakemukseenne. Eli näissä hankkeissa on kehitetty tapoja toteuttaa varhennettua kieltenopetusta ja opiskelua, ja opettajille on myös tarjottu täydennyskoulutusta kärkihankerahoituksella. Tässä linkit sitten sinne meidän kärkihankkeen sivuille ja sitten tähän julkaisuun. Ja tämä mun esitys laitetaan tuonne meidän Opetushallituksen sivuille sinne striimauslinkin alle, niin voitte vielä tätä esitystäkin katsoa rauhassa kotona. Ja kun te nyt lähdette suunnittelemaan hakemuksessanne täydennyskoulutusta alueenne koulunne opettajille, niin kannattaa hyödyntää tietysti tämä kielten kärkihankkeen hankkeessa tehty työ, koska siellä on paljon osaamista, ehkäpä löytyy sopivia kouluttajia teille ja samoin nämä 4 täydennyskoulutuskokonaisuutta, joita on järjestetty. Ja tervetuloa myös tänne paikan päälle seuraamaan ihan livenä esitystä, eli oletko Siuntiosta vai Steiner-koulu, joo, tervetuloa. Eli, ja nyt mielellään saat hei kysyä, keskeyttää ilman muuta, että striimauksen kautta ei valitettavasti kysymyksiä voida ottaa esille, mutta niin kuin mä sanoin alussa, niin voitte lähettää meille sähköpostia. Ja mä voisin tässä esitellä paikalle tulleen Karoliina Inhan, joka on projektisuunnittelijana ollut kielten kärkihankkeessa. Hän on myös vahvasti mukana opetussuunnitelmatyössäkin. Mutta se toinen taustalla oleva päätös on nyt se, miksi varmaan tämä asia teitä erityisesti kiinnostaa. Opetus- ja kulttuuriministeriö on tehnyt päätöksen määrärahasta, joka osoitetaan käytettäväksi A-kielen opetuksen varhentamista koskevan täydennyskoulutuksen järjestämiskustannuksiin. Ja tämä määräraha on suuruudeltaan 2 miljoonaa euroa. Ja me ollaan nyt pyritty toteuttamaan tätä ministeriön toivetta. Tämä on siitä päätöksestä suoraan tekstiä, jonka olemme tänne Opetushallitukseen saaneet. Eli tämä raha on siirretty ministeriöstä tänne Opetushallitukseen. Sen päätöksen mukaisesti tästä määrärahasta suunnataan ensisijaisesti avustuksina A1-kielen opetuksen varhentamista koskevaa täydennyskoulutusta tarjoaville korkeakouluille ja toissijaisesti avustuksina perusopetuksen järjestäjille sekä koulutuksen järjestämisestä että koulutukseen osallistumisesta koituviin kohtuullisiin kuluihin. Ja näin ollen meillä on siis 2 hakuryhmää, nämä täydennyskoulutusta tarjoavat tahot ja perusopetuksen järjestäjät. Ja tällä rahalla voi siis järjestää koulutusta ja myös sitä voi käyttää koulutuksen osallistumisesta koituviin kohtuullisiin kuluihin, eli sijaiskuluihin esimerkiksi. Ja nyt halutaan tavoittaa erityisesti niitä opetuksen järjestäjiä, jotka eivät ole osallistuneet kieltenopetuksen varhentamista koskevaan kärkihankkeeseen. Tässä kärkihankkeessahan oli yhteensä 130 hanketta,
ja kuntia on yli 300. Me toivotaan, tai ministeriö toivoo, että nyt saadaan, tavoitetaan myös ne kunnat ja koulut, jotka eivät ole tässä hankkeessa olleet mukana. Ja totta kai tämä A1-kielen opetuksen varhentaminen sille ekalle ja tokalle luokalle edistää peruskoulun tasa-arvoa. Ja toki nämä täydennyskoulutukset tulisi olla sellaisia, että kaikkialta Suomesta opettajat saisivat mahdollisuuden niihin päästä. Ja tällä rahalla voidaan myös kattaa täydennyskoulutuksen toteuttamisen kannalta perusteltuja kohtuullisia suunnittelukustannuksia. Eli tämä tarkoittaa sitä, että kannattaa palkata koordinaattori tähän. Tässä muutamia faktoja. Hakutiedote löytyy meidän verkkosivuilta. Hakuaika alkoi ennen joulua, päättyy 15. helmikuuta kello 16.15 ja haettavissa yhteensä 1 000 000 euroa. Ja tämä on siitä erikoinen hanke, että tässä ei ole oma rahoitusosuutta. Eli sekin kertoo siitä vahvasta tahtotilasta, että toivotaan, että opettajien osaaminen tämän valtionavustuksenkin välityksellä toteutuu. Ja käyttöaika alkaa siitä päätöksen päivästä ja päättyy vuoden 2020 loppuun. Ja nyt käyn läpi pääkohdat sieltä hakutiedotteesta. Ja nyt ne täydennyskoulutukset, joita tällä valtionavustuksella järjestetään, niiden tavoitteena on varmistaa, että ne opettajat, jotka aloittavat A1-kielen opetuksen vuosiluokilla 1-2 tai tekevät sitä lähitulevaisuudessa ja pidemmällekin tulevaisuuteen, tavoitteena on varmistaa näiden opettajien pedagoginen ja ammatillinen osaaminen sekä vahvistaa koulun kielitietoista toimintakulttuuria, eli sitä kielididaktiikan osaamista nyt tässä halutaan vahvistaa. Tätä hakua voivat hakea täydennyskoulutusta tarjoavat tahot ja tosiaan ne perusopetuksen järjestäjät, jotka eivät ole saaneet valtionavustusta kieltenopetuksen varhentamiseen, kehittämiseen ja lisäämiseen vuosina 17 ja 18. Ja perusteluna tällä on tosiaan se ministeriön vahva tahtotila ja se, että noissa kielten kärkihankkeissa osaamista on jo valtavasti, opettajia on koulutettu tähän asiaan, kun taas sitten on kuntia kouluja, jossa tämä uutinenkin on aivan uusi, että kaikki aloittavat opiskelun ekalla ja tokalla luokalla. Ja tähän täydennyskoulutustoiminnan piiriin halutaan saada kaikki vuosiluokkien 1-2 A1-kielen opetusta antavat koulut ja kunnat. Ja tällä rahoitettavalla toiminnalla pyritään vahvistamaan sitä kielipedagogiikan osaamista. Ja siellä ekalla ja tokalla luokalla opetustahan voi antaa sekä luokanopettaja että aineenopettaja, kieltenopettaja. Ja halutaan vahvistaa ensisijaisesti niiden opettajien kielitietoja ja taitoja, jotka alkavat siellä opettaa, ja toissijaisesti koko koulun kielitietoista toimintakulttuuria tukevaa toimintaa. Lisäksi haluamme vahvistaa perusopetuksen, esiopetuksen ja varhaiskasvatuksen järjestäjien yhteistyötä nivelvaiheessa, jotta monipuoliset kielivalinnat toteutuisivat ensimmäisellä luokalla. Ja jotta olisi mahdollisuus yhteistyössä järjestää tilaisuuksia eri kieliin tutustumiseksi. Mainitsin jo aiemmin, että meillä on kaksi hakuryhmää, perusopetuksen järjestäjät ja sitten täydennyskoulutusta tarjoavat tahot, eli yliopistot ja ammattikorkeakoulut. Ja edelleen samat tavoitteet, eli kohderyhmänä ne opettajat, jotka tulevat antamaan tätä opetusta ja myös se koulun kielitietoisen toimintakulttuurin kehittäminen. Ja luonnollisestikin hakuryhmillä on erilliset hakulomakkeet. Hakukelpoisuus hakuryhmässä A. Tämä on varmasti osin tuttua teille, ketkä olette aiemmin hakemuksia laatineet. Eli rajoitamme aina hakukelpoisuutta.
Hakuryhmässä A avustusta voidaan myöntää kunnille, kuntayhtymille tai yksityisille yhteisöille, esimerkiksi Steiner-kouluille, kristillisille kouluille, joilla on lupa perusopetuksen järjestämiseen ja jotka eivät ole saaneet kielten kärkihankkeen valtionavustusta. Valtion oppilaitokset voivat olla mukana hankkeissa, mutta eivät voi olla valtionavustuksen saajana, eli kumppanina voi toki olla. Hakuryhmä B. Tässä hakijoina voivat olla yliopistot, ammattikorkeakoulut sekä rekisteröidyt yhteisöt tai säätiöt. Ja toivomme, että saamme hakemuksia ja mielellämme rahoitamme sellaisia hankkeita, joiden tavoitteena on tavoittaa alueellisesti mahdollisimman suuri joukko suomalaisia opettajia. Nämä täydennyskoulutukset tulisi olla laajuudeltaan 4 opintopistettä ja tarkempia tietoja tästä opintopisteen laskentatavasta siellä hakulomakkeessa. Eli tämä koski siis yliopistoja, ammattikorkeakouluja, rekisteröityjä yhteisöjä tai säätiöitä. Ja mitä sisältöalueita haluamme edistää näissä täydennyskoulutuksissa? Kielipedagogiikkaa, kielitietoisuutta ja kulttuurista moninaisuutta, eri toimijoiden välisen yhteistyön kehittämistä koulussa ja verkostoitumista. Ja tässä samalla toimeenpannaan siis perusopetuksen opetussuunnitelman perusteita vuodelta 2014. Kielipedagogiikan osalta tavoitteena on vahvistaa opettajien osaamista siitä, miten kieltä opitaan ja opetetaan vuosiluokilla 1-2, vahvistaa opettajien tietoperustaa lapsen kielitaidon kehittymisestä ja miten huomioidaan, tuetaan erilaisia kieltä eri tasoisesti osaavien ja eri kielitaustaisten oppijoiden kielen oppimista. Kielitietoisuus ja kulttuurinen moninaisuus. Näillä hankkeilla on tarkoitus, täydennyskoulutuksessa on tarkoitus myös miettiä sitä, miten oppilaiden kielitietoisuutta ja kielellisen ja kulttuurisen oppilaiden kielitietoisuutta ja miten koulussa olevaa kielellistä ja kulttuurista moninaisuutta voidaan huomioida ja tukea. Ja toki opettajillakin täytyy olla kielitaitoa ja opettaman kielen kielitaitoa tulee tukea, vahvistaa ja myös rohkaista opettajaa monipuoliseen kielen käyttöön, koska todennäköistä on, että kaikilla ei ole sen kielen taitoa, kun tämä opetus käynnistyy. Haluamme myös vahvistaa eri toimijoiden välistä yhteistyötä koulussa, samanaikaisopettajuutta, kodin ja koulun yhteistyötä ja huoltajien sitouttamista varhaiseen kielen oppimiseen ja samalla myös yhtenäisen kielipolun rakentamista esiopetuksesta toiselle asteelle. Verkostoituminen voi vahvistua myös tämän valtionavustuksen avulla. Eli voi olla, että alueella on jo olemassa verkosto johonkin toiseen tarkoitukseen tai vaikkapa kieltenopetuksen kehittämiseen. Tämän olemassa olevan verkoston tukeminen ja vahvistaminen tai sitten aivan uuden verkoston käynnistäminen paikallisesti tai alueellisesti on tällä avustuksella toivottavaa. Och nu ber jag Yvonne Nummela komma och berätta om det där några speciella saker som gäller svenskspråkiga skolor i Finland i grundläggande utbildning. Tack. Med tanke på utbildningsbehovet bland lärare som arbetar i svenskspråkiga skolor och kommuner så vill jag bara uppmärksamma några punkter i det här meddelandet och för den här ansökan. Och det man kan beakta att det gäller ju undervisningen i det andra inhemska språket, finska, samtidigt som det också gäller då de främmande språken som A1-språk. Och för finskans del då, som ofta är A1-språk i de svenska skolorna, så
kan man beakta att man då försöker nå både lärare som undervisar A-finska och sen också att man tar i beaktande modersmålsinriktad finska och tidigare lagd A-finska då och modersmålsinriktad finska. Och sen också för de svenskspråkiga skolorna, det kanske är viktigt att beakta det att man har de tvåspråkiga och flerspråkiga eleverna och att man då uppmärksammar i inledningen när man undervisar A1-språk i åk 1 och 2 att man beaktar hela språkutvecklingen också lite längre fram och funderar på hela språkstigen. Sen också att man beaktar att fortbildningen är regionalt täckande och att man når ut till de svenskspråkiga kommunerna och i både södra och i norra Finland och sen också skolor i olika regioner. Sen vill jag också poängtera det här med att bilda nätverk inom de svenskspråkiga regionerna också över regionsgränser och att statsunderstödet då kan användas för nätverk och sen också för att anställa koordinatorer. No niin, me sitten saadaan tänne ne teidän hakemuksenne ja ryhdymme niitä arvioimaan ja millä kriteerein. Täälläkin osin tuttuja rajauksia aiemmista valtionavustushauista. Toki me katsomme sitä, että mitkä tavoitteet hakemuksessa hankkeelle on asetettu ja minkälaista toimintaa siinä kuvataan tämän hankkeen toteuttamiseksi. Haemme laatua toki. Ja hankesuunnitelman on hyvä olla selkeä. Hankkeen tulee olla toteuttamiskelpoinen ja sillä pitää olla kattava ja monipuolinen sisältö. Samoin haemme tarkoituksenmukaista ja innovatiivista toimintaa. Eli kun olette nimenneet sinne koordinaattorin, työryhmän tai verkoston, niin kaikenlaiset kokeilut ja uudet näkökulmat ovat tervetulleita. Ja sen koulutuksen täytyy perustua tarpeeseen siellä alueella. Ja myöskin tulisi olla tietoperustaa sille suunnitellulle koulutukselle. Kustannusarvion tulee olla realistinen, samoin aikataulun. Mä palaan tähän budjetin laatimiseen tuolla loppuvaiheessa esitystäni. Ja toki olisi hyvä, jos osaatte jo muotoilla, mitä konkreettisia tuloksia ja vaikuttavuutta tavoittelette hankkeellanne. Miten levitätte tuotoksia tuloksia? Hyvin tavanomaistahan on erilaiset blogit ja verkkosivut. Ja siihen kannattaa myös resurssoida aikaa, kun lähdette arvioimaan ja selvittämään, tekemään meille loppuselvityksiä näistä hankkeistanne, että se ei tule sitten yllätyksenä. Haluamme tietoa myös hakijayhteisön osaamisesta ja kokemuksesta opettajien täydennyskoulutuksesta. Tämä koskee erityisesti yliopisto- ja korkeakouluja ja muita täydennyskoulutusta tarjoavia tahoja ja myös kouluttajien pätevyydestä ja osaamisen ajantasaisuudesta. Valtion avustusta voidaan käyttää vain hakutiedotteessa kuvattuun toimintaan ja tämä seuraava rajaus on ollut viime aikoina melkein kaikissa meidän kielten, oikeastaan kaikissa meidän kielten valtionavustushauissa. Eli tätä avustusta ei voi käyttää laitteiden hankintaan. Et me tiedetään, että robottien käyttäminen, hyödyntäminen kieltenopetuksessa on tämmöinen uusi kiinnostava alue, mutta tässä kohtaa nyt rajaamme laitteiden hankinnan pois. Ja tämä on myös vanhaa tietoa, että jos te saatte tätä haettavissa olevaa valtion erityisavustusta ei voida käyttää sellaiseen toimintaan, johon hakija saa jo muuta valtion avustusta. Tyypillinen on esimerkiksi koulun kerhotoiminta, mikä meillä on kovasti aiheuttanut keskustelua vaikka tuossa kielten kärkihankkeessa. Eli kerhotoimintaan esimerkiksi on oma erillinen valtionavustuksensa. Kun te lähdette hakemaan, niin teillä voi olla kumppanina myös joku muu kieltenopetusta kehittävä verkosto tai yhdistys. Ja
Ja suositeltavaa olisi jo hakuvaiheessa laatia tämmöiset aiesopimukset yhteishankkeen osapuolten kesken. Ja kun saatte myönteisen rahoituspäätöksen, niin yhteyshenkilön tulee tehdä yhteistyösopimukset kumppaneiden kanssa. Mä palaan tähänkin myöhemmin, että meillä on toinenkin malli tästä verkostona hakemisesta ja toimimisesta. Ja tässäpä tämä dia onkin, jossa on näitä meidän omia ajatuksia ja meiltä on kysytty tästä jo puhelimessa ja sähköpostitse tästä hausta, niin olen tähän koonnut nyt niitä vastauksia, jotta kaikki saavat nämä asiat tietoonsa. Eli tätä avustusta ei voi hakea opetuksen järjestäjä, joka on jo saanut valtionavustusta kieltenopetuksen varhentamiseen. Mutta tämmöinen kunta tai koulu voi olla kumppanina verkostossa. Mutta silloin tämän nykyisen avustuksen varoja ei voi käyttää tämän kumppanin toiminnan, koulutustoiminnan rahoittamiseen. Mutta kumppanina voi olla ja tämä kunta tai koulu voi itse rahoittaa sitten henkilöstönsä osallistumisen järjestettyihin täydennyskoulutuksiin. Mielestämme on arvokasta, että kumppaniksi lähtisi tässäkin hakemuksessa mukaan koulu tai kunta, jolla on kokemusta siitä kielten varhentamisen kärkihankkeesta, koska he voivat sitten toimia kouluttajina esimerkiksi. Mutta siitä verkostomaisesta hakemisesta, niin yksi mahdollisuus oli siis se, että on yksi hakija, joka vastaa hakemuksesta ja hän budjetoi, hän suunnittelee, hän tekee väli- ja loppuselvitykset ja mukana on verkosto ja näiden verkoston jäsenien kanssa tämä hakija tekee sopimukset ja sitten verkoston jäsenet vaikkapa laskuttavat sijaiskulut tältä päähakijalta. Toinen malli on se, jota tällä hetkellä on jo toteutettukin tuossa kielten kärkihankkeessa tämmöisessä verkostossa kuin Kikatus. Eli siinä on mukana muistaakseni kahdeksan opetuksen järjestäjää, joista jokainen on tehnyt oman hakemuksensa, mutta siinä hakemuksessa mainitaan se verkosto, jossa ollaan mukana. Ja jokaisessa hakemuksessa on oma rahoitussuunnitelma, budjettisuunnitelma sen oman kunnan tai koulun tarpeiden mukaisesti. YVOn nämnde redan att det är viktigt att det är möjligt att reservera tid för en koordinator. Eli nämä hankkeet toimii parhaiten, kun siellä on henkilö, joka vastaa tästä koordinaatiosta. Koska meille se kaikkein ikävin tilanne on, että hankkeet joutuu palauttamaan rahaa, koska ei ole ollut ketään henkilöä, joka sen toiminnan olisi suunnitellut. Tai sitten toi seuraava kohta tuossa mulla, että se budjettisuunnittelu on ollut vähän puutteellista tai siihen ei ole varattu riittävästi aikaa. Eli meillä on nyt tuolla tuommoinen siellä meidän oph.fi-verkkosivuilla niin tämmöinen talousarvion lomakepohja. Ja nyt kun te teette hakemuksen, niin tehkää myös tämä talousarvion lomakepohja. Pääsette hyvään vauhtiin jo sitten siinä budjetin suunnittelussa ja sitten sen budjettiseurannassa, kun teillä on jo alkuun mietitty, mihin te haette rahaa ja miten te aiotte sen rahan käyttää. Nyt mä kysyisin YVOnelta ja Karoliinalta, onko joku vielä semmoinen asia, mihin me on vastattu puhelimessa tai sähköpostissa liittyen tähän hakuun, mutta olkaa meihin tosiaan yhteydessä ja kysykää. Ja nyt juuri meillä on semmoinen kysymys, mä voisin sen tässä avata jollain lailla. Ollaan saatu kysymys kunnalta, joka on saanut tätä kielten kärkihankkeen avustusta. Ja siellä on ihan, tämän kunta toimii esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalveluissa tämmöisenä verkostona lähellä olevien pienten kuntien kanssa.
Ja kysymys heiltä kuului, että voimmeko hakea tätä kärkihankkeen rahoitusta, tätä täydennyskoulutusavustuksia. Ja siinä on ne pienet kunnat sellaisia, että niistä ei kukaan ole saanut kielten kärkihankkeen rahoitusta. Mutta kun tämä kunta, joka vastaa tämän koko verkoston koordinoinnista, esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalveluiden tuottamisessa, on itse saanut kärkihankkeen rahoitusta, niin nyt me on tässä ajateltu niin, että he voisivat hakea nyt tässä 15. helmikuuta avautuvassa kieltenopettajan tutorhaussa valtionavustusta, koska sitten siinä tulee se ristiriita, että tämän kunnan, ison kunnan omat opettajat eivät voisi tällä rahoituksella osallistua koulutukseen. Ja meidän tavoite on toki se, että nyt nämä täydennyskoulutukset tavoittaisi jokaisessa kunnassa nämä kieltenopettajat, ketkä aloittaa tämän toiminnan. Mutta nyt kysymyksiä kysy vaan ihan, joo, kyllä. No hei vaan, olen siis Suomen Steiner-koulujen edustajana tässä tilaisuudessa. Ja Steiner-koulut liittyvät yhteen tämmöisen tahon kautta kuin Steiner-kasvatusliitto. Sitten Steiner-koulujen luokanopettajat kouluttaa sellainen korkeakoulu kuin Snellman korkeakoulu. Ja mä tulin tähän tilaisuuteen aivan avoimin mielin ja oikeastaan semmoisen yhden suuren kysymyksen kanssa, että miten me pääsisimme mukaan tähän toimintaan, tähän koulutustoimintaan. No siis jättämällä hakemuksen. Toki, mutta mietin vähän sitä, että kumpi on järkevämpää, että kuulutaanko me tähän hakuryhmä B:hen, jossa Snellman korkeakoulu ryhtyisi järjestämään tätä koulutusta, vai kun se ei suoranaisesti, Snellman korkeakoululla ei ole niin kuin tietämystä kieltenopetuksesta sinänsä, vai pitäisikö sitten jotenkin kaikkien Suomen Steiner-koulujen, joita on yli 20, niin liittyä yhteen ja miettiä, että kestä löytyisi, mistä saataisiin niin kuin kouluttajat, jotka sitten kouluttaisiin meidän pääasiassa luokanopettajat, jotka opettaa siellä ykköskakkosella meillä jo nyt kieliä. Mun mielestä toi, muuten Steiner-koulujen ohjaus kuuluu mulle täällä opetushallituksessa, että sikäli tunnen ja tiedän Steiner-kasvatusliiton toimintaa, niin mun mielestä te voitte hakea tässä hakuryhmässä B, että jos Steiner-kasvatusliitto hakee. Ja mikä ettei, että olisi semmoinenkin hanke, että olette mukana. Meillä on ollut tämmöisiäkin hankkeita, missä on yliopisto, että yliopisto on kumppanina sitten tämmöisessä koulujen verkoston hakemuksessa. Eli sitten se olisi tämä hakuryhmä A, että jos te niin kuin kouluina haette. Joo, sitä juuri mietin, että mikä olisi niin kuin Steiner-kasvatusliiton osa tässä kaikessa sitten. Liitto on niin kuin se hyvä taho, joka niin kuin koordinoi ja jakaa tietoa. Haluatko Karoliina kommentoida? Pohdin vaan sitä, että jos tässä kuitenkin puhutaan eri opetuksen järjestäjät, eikö he voi niin kuin eri koulut hakea tähän ja sitten tavallaan muodostaa sitä verkostoa, jota koordinoi Steiner-kasvatuksen liitto. Ja Steiner-kasvatuksen liitossa joku henkilö. Niin. Kyllä, mutta et se verkosto olisi noin. Ja sitten voi siihen laittaa vielä, että tekee yhteistyötä Snellman korkeakoulun kanssa. Joo. Ja se olisi erinomainen yhteistyökumppani, koska ja sitten siis Steiner-kouluthan ovat edelläkävijöitä varhaisessa kielenoppimisessa. Pia Pale on kertonut mulle, että vuodesta 50 on opetettu jo eka- ja tokaluokkalaisille vierasta kieltä Steiner-kouluissa. Ja tuossa voi vähän täydentää, että Steiner-kasvatusliike täyttää tänä vuonna 100 vuotta. Eli Steiner-kasvatuksen yksi olennainen osa on ollut aina vieraiden kielten opetuksen aloittaminen ekaluokalta lähtien. Ja sitten kun Suomessa on ollut Steiner-kouluja 50-luvulta lähtien, niin sitten me ollaan oltu mukana tässä varhentamisessa nyt sieltä saakka. Kyllä. Ja meidän tässä opetussuunnitelmaa laativassa työryhmässä on Steiner-koulun opettaja mukana. Mutta tällä lailla, eli just tässä kikatusverkostossa, niin se koordinaattori ei ole mun mielestä minkään kunnan palveluksessa, että no joka tapauksessa, siis tämmöinen malli on mahdollinen, että haette kaikki verkostona, mutta nyt vaan sitten täytyy katsoa se, että osa Steiner-kouluista on saanut tätä kärkihankkeen rahoitusta, eli silloin se kumppanina mukana.
mutta teillä on itsellänne siitä tieto. Haluatko kysyä vielä jotain muuta? Tämä oli erinomainen kysymys. Ja me toivotaan näitä verkostoja ja tietysti sitten se ajatus siitä, että ettei tähän odottaa kunnissa ja kouluissa opetussuunnitelmatyö, eli paikalliset opetussuunnitelmat koskien A1-kielen vuosiluokkien 1-2 opetusta, niin on oltava valmiit vuoden 19 loppuun mennessä, jolloin näissä verkostoissa sitten nämä koordinaattorit voisi kenties sitten lähteä viemään eteenpäin myös sitä paikallista opetussuunnitelmatyötä. Eli rakennetaan myös semmoista jatkumoa, joka sitten näiden hankkeiden päättymisenkin jälkeen olisi olemassa, että verkostossa toimiminen on kyllä kannatettavaa. Mutta valitettavasti me ei voida nyt teiltä seuraajilta kysyä nyt kysymyksiä, mutta vielä kertaukseksi se, että tämä on nyt tietoa siis koskien kaikkia opetushallituksen tämän kevään aikana jakamia valtionavustuksia, niin ne nyt tehdään ensi kerran niin, että ne kaikki valtionavustukset laitetaan hakuun samana päivänä, eli 15. helmikuuta, hakuaikaa 3 viikkoa muistaakseni, ja näin kunnilla koululla on mahdollisuus sitten valita sieltä ne haut, mitkä kiinnostaa, ja tehdä niitä koskevat hakemukset. Ja kieltenopettajien tutorhaku aukeaa siis näin ollen 2 viikon päästä, ja siinä samalla on mahdollisuus hakea valtionavustusta myös täydennyskoulutusten järjestämiseen. Eli tämä kieltenopettajan tutor, hänen työnsä korvataan tästä avustuksesta, mutta hän saa myös käyttöönsä summan rahaa täydennyskoulutusten järjestämiseen. Ja se täydennyskoulutuksiinhan pääsee opettajat ainoastaan sillä konstilla, että heille maksetaan sijaiskulut. Ja tätä voi nyt sitten hakea kaikki perusopetuksen järjestäjät. Ja samalla tässä kerron, että tuolla nyt vähän toi vihreä pohja näkyy vähän huonosti, myös nämä valtionavustukset koskien kaksikielisen opetuksen lisäämistä ja kehittämistä tulevat haettaviksi 15. helmikuuta. Tämä avustus oli nimeltään kielikylpyavustus aiemmin. Tässä on haettavissa 842 000 €. Mutta seuratkaa. Opetushallitukselta tulee tiedote näistä helmikuun puolivälissä avattavista valtionavustuksista, ja niistä myös järjestetään tämmöinen vastaava infotilaisuus. Haluatteko nyt kysyä, kommentoida Karoliina Yvon, Tampereen Steiner-kasvatusliiton edustaja? Jos ei, niin kiitos, tack. Meneekö toi saamen kielellä kihtu? Kai. Olkaa yhteydessä meihin, eli meillä on täällä tämmöinen kielten kärkihanketiimi, joka myös tätä avustusta on valmistellut, avustushakua on valmistellut, eli meidän 3 lisäksi myös Terhi Seinä on ollut mukana. Kiitoksia.